aloitteleva ohjelmoija tuskailee monesti sitten, kun pitäisi tarkastaa, että onko kaikki ok, niin vähän sen kanssa, että kun näitä viivoja on kamalasti. Mulla äsken ei ollut, nyt mulla on semmoinen normaali näkymä. Eli minulla näkyy kaikki operaatiot, mitä minä olen tähän kappaleeseen tehnyt. Lisäksi siinä hankaluutta tuottaa se, että tämä on kääntämällä tehtävä kappale ja ennen kääntöä tehtiin operaatiota, käännön jälkeen tehtiin operaatiota, ne on kaikki päällekkäin. Asetuksista täältä kun on näitä painikkeita, niin tästä löytyy semmoinen, jota opettele käyttämään. Eli aina kun tutkit ohjelmaa, onko työstöradat oikein ja niin edelleen, niin simuloinnit totta kai, mutta tämä on tosi tärkeä. Eli valitsen tuon, jolloin asia muuttuu aika paljon yksinkertaisemmaksi. Jos minä klikkaan sorvausrouhinta, se näyttää pelkästään sen operaation. Sorvausviimeistely näyttää pelkästään sen. Sorvausaihion kääntö on tuossa, sieltä ei tietenkään näy. Sitten on sorvausotsapinta, sorvausrouhinta. Mutta tämä on koko ajan näin päin. Jos haluat katsoa ykkösvaiheen ajeluita, että miltä ne näyttää, meillä on kursorinuoli täällä nyt ihan ohjelman lopussa. Tätä voidaan liikutella. Minä liikutan näillä nuolipainikkeilla ylöspäin tuonne ennen kääntöä. Ja jos minä siirrän käännön jälkeen, niin se kääntyy taas oikeinpäin, eli näin. Nyt jos mä haluan tarkistella vaikka se otsapinnan ajun, valitsen tuolta simuloi ja vetää sen ihan hiirellä vain tuosta ajan simuloin tuon läpi. Kaikki meni hyvin, eli on mahdollista tarkistella asioita tässä näin. Rouhinnalle sama juttu. Otetaanpas tuolta. Lastuamiset vähän noin, eka lastu lähtee siitä. Sitten lähtee seuraava lastu noin, se oli siinä. Siinä ei ollut paljon otettavaa. Sitten on viimeistely. Tällä tavalla sinun on mahdollista tarkistella kaikki operaatiot omana ja ei ole muita häiritseviä työstörataviivoja näkyvissä. Tuossa esimerkiksi, että menikö terää yli tuon viisteen. Näyttäisi menevän sen verran, ok. Ja käännön jälkeen sitten samalla voisi taas katsoa, jos haluaa. Siirrän tuon nuolen tuonne loppuun ja katsotaanpas vaikka rouhinta tuossa. En nyt näitä kaikkia operaatioita lähde, mutta otetaan vielä tämä. Niin tästä minä voin hiirellä liikutella. Kahtoa jonkun, jos on joku kriittinen kohta. Esimerkiksi leuvat olisi kovin lähellä tuossa. Mastercam kyllä ilmoittaa törmäyksestä leukoihin, että siinä mielessä. Eli tämä on yksi tapa tarkastaa ja simuloida. Mutta sitten, että halutaan ajaa niin kuin ihan silleen, että lastu lähtee irti kappaleesta. Valitaan kaikki operaatiot. Käytetään tätä valitse kaikki operaatiot. Joka ikisen kansiomerkin päälle tuli valintamerkki. Sen jälkeen painastaan tästä valitse kaikki operaatiot. Ja nyt meillä on mahdollista nähdä, että miten se kappale käyttäytyy, kun sitä lastutaan. Minä painan sen playtä ja huomaan, että menee tosi nopeasti, aika hankala katsoa. Tuosta voi nopeutta säätää. Tässä on tarkkuus. Oletuksena on tämä tarkkuus tällä keskivaiheella. Se normaalisti riittää. Mutta sitten joissain tilanteissa tulee vähän rososta reunaa, niin sitten kannattaa tarkkuutta lisätä. Kysyy koneelta tehoja vähän enemmän. Mä haluan ajaa uudestaan, mutta hitaammin, niin minä palaan tuolta alkuun. Painan sen playtä nyt ja katsotaanpas miten nyt käy. Meni vähän turhankin hittaalle nyt, mutta siinä meni viimeistely. Raportti kertoo semmoisista tilanteista, jos ollaan lähellä jotakin pidintä ja aihiota täällä, niin kuin on näitä. Ne on ihan ok. Mutta siis tässä on törmäykset. Ja nyt jos mä sammutan nämä raportista nämä
läheisyysvaroitukset, törmäysten puoli on tyhjä. Minä tiedän, että tämä ohjelma toimii.